Hei, olen Miia Hukari Nordean rahastoyhtiöstä ja kerron teille vastuullisista yhdistelmärahastoista. Eli Nordean vastuulliset yhdistelmärahastot on laajuisesti hajautettuja rahastoja, joissa sijoitetaan sekä osakkeisiin että korkosijoituksiin. Vastuullisuusanalyysi, eli miten yhtiö hoitaa ympäristöään, sosiaalisia asioita ja hallintotapaan liittyviä seikkoja, on keskeinen osa rahastojen sijoitusprosessia. Rahastoja hoidetaan aktiivisesti, eli salkunhoitaja muokkaa aktiivisesti rahastojen sijoituksia ja painotuksia kulloisenkin markkinanäkemyksen mukaan. Sijoittajalle on tarjolla kolme eri vaihtoehtoa: vastuullinen Global Maltti, tasapaino ja kasvu. Katsotaanpa ensin markkinakehitystä. Vuosi 2020 oli sijoittajalle varsin tapahtumarikas. Vaikka helmi ja maaliskuussa sekä osakkeiden että yrityslainojen arvot laskivat voimakkaasti koronakriisin vyöryessä päälle, alkoivat ne toipua suhteellisen nopeasti. Markkinoita tukivat valtioiden ennätysmäiset elvytyspaketit sekä keskuspankkien tukiostot. Myös poikkeuksellisen alhainen korkotaso sai sijoittavat etsimään tuottoja muualta, käytännössä osakemarkkinoilta, yrityslainoista ja muun mm. muassa listaamattomista osakkeista. Osakemarkkinoilla teknologia- ja terveydenhuoltosektorit nousivat voimakkaasti. Niissä on paljon yrityksiä, jotka hyötyivät muuttuneista, digitaaliseksi käyvemmistä kulutustottumuksista ja pandemian hoidossa tarvittavista tuotteista ja palveluista. Etenkin yhdysvaltalaiset ja pohjoismaiset osakemarkkinat nousivat voimakkaasti. Kehittyvillä markkinoilla kehitys oli epäyhtenäistä. Latinalainen Amerikka ja Venäjä kärsivät pandemiasta johtuneesta talouden pysähdyksestä ja raaka-aineiden hinnanlaskuista. Toisaalta esimerkiksi Kiina selvisi suhteellisen kevyellä talouden notkahduksella, mikä näkyy hy hyvinä osaketuottoina. Vuoden lopulla Pfizerin koronarokoteuutiset ja Yhdysvaltojen presidentinvaalit saivat osakemarkkinat, etenkin Yhdysvalloissa, huimaan nousuun. Markkinoilla nähtiin myös niin kutsuttu sektorirotaatiota syklisten toimialojen esimerkiksi rahoitus- ja energiayhtiöiden hinnat lähtivät nousuun talouskasvuodotusten parantuessa. Vastuullisten yhdistelmärahastojen tuottoja tuki vuonna 2020 se, ettei niissä ollut käytännössä sijoituksia energiayhtiöihin. Osakesijoituksissa painotettiin teknologiayhtiöitä. Sijoituksia amerikkalaisyhtiöihin yleensäkin oli paljon, mikä tuki tuottoja. Korkosijoituksissa tuottoja tukivat etenkin sijoitukset amerikkalaisiin yrityslainoihin, jotka hyötyivät korkotason voimakkaasta laskusta. Tällä hetkellä rahastossa suositaan osakkeita korkosijoituksiin verrattuna. Näemme, että yritysten tulokset paranevat ja talouskasvu kiihtyy. Samaan aikaan korkotaso pysyttelee ennätysalhaisella tasolla, mikä lisää osakkeiden houkuttelevuutta korkosijoituksiin nähden. Sijoituksissa suositaan yhdysvaltalaisia ja kehittyviä markkinoiden osakkeita. Katsotaan vielä, mitä vastuullisuus toteutuu näissä rahastoissa. Rahastot voi sijoittaa vain sellaisiin kohteisiin, jotka on saaneet korkea vastuullisuusarvosanan, eli jotka hoitavat ympäristöön, sosiaalisiin asioihin ja hallintotapaan liittyviä asioita hyvin. Rahastoissa vältetään sijoittamasta tupakkaa, aseita, alkoholia, aikuisviihdettä, uhkapeliä tai fossiilisia polttoaineita valmistaviin tai myyviin yhtiöihin. Rahastojen hiilijalanjälki on myös yleistä markkinaa selvästi pienempi. Miksi sitten sijoittaa Nordea vastuullisiin yhdistelmärahastoihin? Se on helppo ja edullinen tapa hajottaa sijoituksia useaan eri omaisuuslajiin, kuten osakkeisiin ja korkosijoituksiin, maantieteellisesti ja toimialoittain. Voit antaa markkinoiden seuraamisen ammattilaisen tehtäväksi. Voit myös tehdä säästösopimuksen, jolloin tililtäsi tehdään automaattisesti merkintä rahastoon tietyllä summalla esimerkiksi kuukausittain. Se on helppo ja vaivaton tapa säästää säännöllisesti.